Oikein hyvää päivää, katsojat. Mä oon pelaamassa tämmöstä peliä. Minä muistan tätä pelin nimeä varmaan. Ai niin. Oi, että mä kännykkä nyt kaatuu. Minulla on joku tämmönen ajastin palasti. No niin, sitten vaan koivetaan. Mitä ihmettä? Mitä nuo? Niin nuo on ne fiinoja. Nuo on ne fiinat. Yksi fiino. Ne on vihan näitä fiinoja. Tää menee se mun pajastin pyörii. Mä tiedän, tässä tossa on viiva. Se on viiva. Nuo on sitten viinoja, nuo ihme. Minulla on minun isofiljani onni, kun mä pelänen tätä ja onni. Onni, ei nyt mulla jo kaksi onnia. Vai yksi onni vaan. Mä oon aika kova tekin näitä juovuot-videoita. Niin on tylsä. Koivetaan vaikka tuo. En mä ole nyt sitä tyhmää kaivaa. Kolmonen. Ui, taas viinaa. Ei. Mä pidän noista viinoista. Jos kakkonen. Kolmonen. Joo. Tyhmä viina taas. No niin, nyt päästään mä loppuun. Laitetaan siihen vaikka lippu. Laitetaan toinen lippu vaikka. Laitetaan 100 lippua. Katsokaa, me laitetaan... Minne ne menee? Kaikki mun lippu tippui. Otetaan lippu vaan. Pinnat on tyhmejä. Yksi vaan jäi. Otetaan kilpailu, kukapas voittaa. Nuo liput. Kuka lippu voittaa? Minä muistan, me pelattiin siellä reissussa. Ja minä pelasin tätä. Ja se oli tosi hyvä paikka. Se oli uimahallassa oma hytti. Se oli tosi hieno paikka. Me pääsettiin joko päivänä uimaan. Mutta me halunneet lähteä sieltä. Mutta harmia, me emme päästetty uimaan, koska siellä on sitä koronaa jo. Ei, en ole tiputta mun lippua jo. Mitä minä nyt pelleilen? Ei, viino taas. Ei. Vaan kaksi lippua. Otetaan kisa, kuka lippu häviää. Joo. Vaivataan vaikka tosta. Haluan tuo ylivoittaa. Ylilippu voittaa. Jee, ylilippu voitti. Laitetaan tätä jutki tälleen. Laitetaan vaikka 100 lippua. Anniksi ne tyhmät viinat ei tule. Ne on sieltä taas sinne reissuun. Haluan nyt siirtää tätä ajastinta. Antaa sen mennä vaikka tonne.
Se itkee tuolla. Otetaan näin paljon lippuja. Kohta te näette, kuinka paljon lippua tässä on. Lippuja näin paljon. Mene nyt sinne alasti sitten sinne maahan. No nyt se saa tulla tuohon. Minä pääsin laitan näin paljon lippuja. Missä se ainoasti noittaa? Tässä. On mennyt jo 6 minuuttia. Näin oli jo lippuja. Kakka. Kato täällä koko lippuarmeija. Liput voittaa Venäjä. Pasi Karjala. Laitetaan tonnekin. Otetaan sitten liput vastaa Karjala. Kumpipa voittaa. Hetkinen, jos nuo viinat on niitä karjalaisia. Laitetaan näin paljon. Sitten tietenkin säikäihette. Tämä koko aule täytyy lipuksi. Me kaivetaan sitten viimeisenä. Otetaan. Ah, nyt. Viima. Yksi karjalalainen. Hahaha. Lippu menee turvaan. Lippu ei kuule. Mä tiedän, tossa on Viina. Minä muistan, minä olen ollut kattaneet aika paljon Pete ja Ainia. Kakat. Sieltä joku tämmönen lippu on. Joku lippuparveke varmaan. Sitten tuo kakkonen tuli. Ykkönen. Kakka. Nelonen. Jäi vain 3. No niin, kiitos, että katsoitte tämän videon. Laittakaa tykkää, hei hei.